Mun nimi on Juha Järn ja mä oon 46-vuotias Gausser-potilas Tampereelta. Mun tietojen mukaan on yksi 17 diagnosoidusta potilaasta. Mä työskentelen raskaskoneasentajana arkisin ja mun elämä pyörii olosuhteisiin nähden oikein hyvin. Mulla on kaikenlaista pientä projektia täällä kotioloissakin. Mulla on moottoripyörää ja autoaskareita, jotka on nyt onneksi kyllä selätetty toistaiseksi. Eli auto on saatu kasaan. Sairauden löytyminen oli aika pitkä tie. Jo 2003 alkoi sellaisia ominaisuuksia, huomattiin mun kehossa, mitkä oli epätyypillisiä, kuten laajentunut perna ja luukato ja trombosyyttien alhaisuus. Mutta oikeastaan 2007-2008, kun lonkkanivel tuhoutui, sen jälkeenkään ei ollut vielä mitään erikoisempaa tutkimusta, mutta oli se outoa, että 35-vuotiaalla oli lonkkanivel tuhoutunut niin kuin ilman mitään ulkoista syytä. Vuonna 2015, oikeastaan 2014 jo mulle teetätettiin sellaisia tutkimuksia. Sen myötä sitten siihen testiin päädyttiin. Ja sen jälkeen se testi tehtiin 2016. Ja se oli positiivinen. Sairauden myötä negatiiviset hetket on varmaan niitä, että tietää, että se tarvitsee jotain hoitoa niin loppuelämänsä. Eikä ole silti mitään takuuta sillä, että etteikö luusto lähtisi murenemaan tai tulisi jotain oireita. Mutta se, että jotain hoitoa tarvii joka kuukausi tai joka viikko tai joka päivä. Vähän hoitomuodosta riippuen. Mä oon kyllä saanut vertaistukea niistä potilasryhmistä, varsinkin pohjoismaalaiset potilasryhmät on aktiivisia. Mä uskoisin, että kaiken sen tiedon, minkä mä tarvitsen tästä taudista tai haluan saada, niin mä varmasti saan sen. Et Facebookissakin on nykyään paljon ryhmiä, tai siellä on nimenomaan Gausseri pohjalta ryhmiä, joissa kyllä jaetaan niin kuin paljon tietoa siitä, todella niin kuin henkilökohtaisiakin juttuja. Mun mielestä koko ajan näyttää siltä, että mun henkilökohtainen elämäkin menee parempaan suuntaan. Mun tavoite olisi niin kuin asua omakotitalossa, ei sellaisessa, jonka pihalla on niitä autoromuja, mutta joka olisi muuten semmoinen omassa rauhassa. Ja siellä saisi puuhastella kaikkea, olisi luontoa lähellä. Järvi olisi tietenkin semmoinen, mikä kaikki muutkin haluaa, mutta sen mä näkisin niin kuin tulevaisuudessa. Harvinainen ja vakava sairaus ei ole koskaan mukava asia. Mutta turvaa tuo se, että Suomessa on loistava terveydenhuolto, joka kykenee löytämään tällaiset asiat. Myös toi oma elämäasenne helpottaa huomattavasti näiden vastoinkäymisten kohtaamisessa.